Eiks kääryleet on monikkomuoto? Ne on loppu. Ja oli vain kääryle jäljellä. Ne on loppu. On muuten hyviä kääryleitä. Tuolla on ainakin 6. Mulla on vaan 1. Rouva hyvä, että Turpa kiinni. Minä en tommosia pulijukkoja jaksa katsella yhtään enempää kuin on pakko. Hei, mitä sä teet? No riittää. No vittu! No. Onko sun nimi Pelle Hermanni? Täällä sä vaan vittuilet sit ihan kaikille. Sosiaalituilla. Tiedätkö mikä tää on? Se on pamppu. Pamppu. Mulla on kans vittu pamppu. Pamppu, niin mitä sä siihen sanot? Kiitoksia, että näkyviin. No niin, että karkaa! Pamputa! Pamputa!